Ennen sensorin asentamista varmista, että sinulla on seuraavat asiat. Henkilökohtainen diabeteksen hallintalaite PDM, lähetin, glukoosisensori, alkoholipyyhkeitä. Pese kädet saippualla ja vedellä. Valitse sensorille asennuspaikka, joka on tasainen ja sisältää riittävästi ihonalaista rasvaa. Puhdista kohta alkoholipyyhkeellä ja anna kuivua kokonaan. Avaa sensoripakkaus. Poista sensori varovasti, irrota suojus taittamalla suojusta peukalolla ja etusormella vasemmalle tai oikealle. Poista kaksiosainen suojapaperi liimapinnalta. Aseta sensori pystysuorassa olkavarteen. Pidä sensorin asetinlaite muutama sekunti paikallaan iholla. Paina asetinlaitteen harmaata painiketta. Poista asetinlaite pystysuoraan tukikehikosta. Tarkasta, että sensorin tukikehikko pysyy tiukasti kiinni ihossa. Hävitä asetinlaite noudattaen hävittämistä koskevia määräyksiä. Kohdista lähettimeen merkitty kolmio sensorin pyöreään reunaan. Varmista, että lähetin on samansuuntaisesti sensorin tukikehikon kanssa. Paina lähetin kiinni sensorin tukikehikkoon. Varmista, että lähetin on kiinnittynyt kunnolla. Vihreä valo välkkyy 3 kertaa onnistuneen yhdistämisen jälkeen. Valo vilkkuu uudelleen 6 kertaa minuutin kuluessa, kun järjestelmätarkastus on suoritettu onnistuneesti. Nyt voit liittää sensorin PDM:ään. Paina päävalikossa sensori. Paina liitä sensori. Valitse anna. Syötä sensorin koodi. Paina valmis. Paina seuraava. Sensori näyttää lukemia tunnin lämpeämisajan jälkeen.